Täällä Helsinki ja nuoret. Kirkko teki päätöksen, jonka mukaan 16-vuotiaat saa äänestää vaaleissa. Äänestäisitkö sä kirkollisissa vaaleissa? Mä en usko. Mä en ole niin perehtynyt asiaan. Niin. Vaatisi aika paljon perehtymistä, niin kun kannattaa lähteä äänestämään. En varmaan äänestäisi. Kyllä mä voisin kuvitella äänestävänä, mutta ensin täytyisi vähän tietää, että mitä äänestää, että pitäisi ottaa enemmänkin selvää asioista ennen kuin sit. Joo, mikä ettei. Kyllä mä sitä mieltä on, että 16-vuotiaat on aika nuoria päättää kuitenkaan. Mun mielestä 16-vuotiaana on saavutettu uskonnollinen täysi-ikäisyys, kun ollaan ripille päästä. Että olisi vähän hassua, että jos ei silloin saisi äänestää kirkkojuhlissa. Ehkä sitten sellaisten, jotka ajaa just nuorten asioita ja toiset myös vanhusten, koska vanhuksetkin unohdetaan aika paljon nykypäivänä. Mikä sais mut äänestämään? No, joku hyvä ehdokas, jolla olisi semmoista asiaa, joka saisi mut kiinnostumaan. Ja tämmönen, joka olisi mun mielestä tosi niinku silloin semmoinen tiukka ote asioista. Joku tällainen juttu, että ihmiset saisi enemmän yhdenvertaisuutta. Jos ehdokkailla olisi jotain kunnon eroja silleen, että jos valitsee toisen, niin se voi tehdä jotain, mikä vaikuttaisi itteensäkin. No, en tiedä. Kirkollisvero tulee seuraavana mieleen. Se on oman elämäntilanteeseen, niin ehkä pienemmäksi. Tämä oli sellainen tuttu, johon mä luotin, niin mä äänestin häntä. Että nuoria pitäisi myös huomioida. Voi olla, että sitten jos kuulisi niitä kantoja, niin voisi sitten tietää paremmin. Ehkä ne voi jonkun pikaisen vaalikoneen tehdä netissä ja sitten ottaa siitä parhaan ehdokkaan. Netti on ihan hyväksi, sieltä tulee kuitenkin aika paljon pyörittyä. Mä en usko, että se vaikuttaisi paljon mun elämään. Ne varmaan pärjää ihan ilman munkin mielipidettä. Olisiko seurakunta voinut tarjota mitään muuta kiinnostavaa? Ei. En mä koe, että mun pitäisi muuttaa mitään niiden kirkossa. Kai se ihan hyvä on. Kenelle sopii, kenelle ei. Turha vaikuttaa, kun se on niiden kirkko kuin niiden, jotka uskoo. Mä enkä tiedä, että siis mä aloin miettiä, että kyllä se varmasti tarjoaa kaikenlaista, mutta ehkä meidän arkipäivään ei sitten. Tai mun mielestä valtion kirkon viralliset linjat on ihan mun mielestä hyvillä linjoilla, mutta sitten tiedän, että kirkon sisällä on sitten radikaalimpia ja vähän suvaitsevaisempia, että mä toivon, että enemmän voitaisiin tavallaan, että kaikki kirkossa voisi enemmän ehkä tulla niiden uudempien tuulten mukana ja olla suvaitsevaisempia, että sinne ei jäisi tällaista kapeakatsoisempaa porukkaa, vaan että kaikki tulisi niiden uudistusten mukana ja sen